Tervehdys! On sitä hellettä Helsingissäkin, vaikka täällä meren rannassa tietysti ei ihan niin lämmintä ole kuin jossain sisämaassa, eikä ollenkaan niin lämmintä kuin tuolla eduskunnan sisällä, jossa viimeisen operaation jälkeen kukaan ei varmaan oikein tiedä sitten, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Se jää nähtäväksi, mutta siis viime yönä perussuomalaista Ville Vähämäki esitti, että elvytyskeskustelu jätetään pöydälle kesäkuun loppuun saakka. Ei tainnut Vähämäki tietää, että Helsingissä nykyrajoituksella pöytääminen on sallittua vain kello 19 saakka. Mutta joo, tämän jälkeen varapuhemies Tarja Filatov ilmoitti, että pöytääminen ei käy, koska se on kertaalleen jo tehty, jolloin perussuomalaisten ryhmäjohtaja Ville Tavio esitti puolestaan, että varapuhemiehen menettelyn lainmukaisuus viedään perustuslakivaliokunnan tutkittavaksi. Ja nyt sitten seuraavaksi pitäisi sitten päättää, että viedäänkö vai eikö viedä. Joten kyllä tästä aika monimutkainen soppa vielä saadaan. No päivät pitenevät ja myös terassi-illat pitenevät ja ehkä ne helsinkiläisetkin vielä ehtivät muun Suomen kyytiin ja saavat istua terassi-iltoja auringonlaskun jälkeenkin jonain kauniina päivänä. Ja miksei vähän vähemmänkin kauniina päivänä. Sen perussuomalaiset tässä ainakin saavuttivat, että kun omaehtoiseen karanteeniin Portugalin EU-huippari-reissun jälkeen jääneet pääministeri Sanna Marin ja eurooppaministeri Tytti Tuppurainen olivat tiistaina pois eduskunnasta, niin tällä viivytystaktiikalla perussuomalaiset saivat heidät mukaan keskusteluun sitten keskiviikkona. Ja siinä mielessä asianajaja Ville Tavion laatima taktiikka toimi, mutta nyt pitäisi sitten tietää, että mikä on se seuraava operaatio. Sitä jäämme jännityksellä odottamaan. Ylen vaalikeskustelu jäi vähän tylsäksi, varmaan siksikin, että Marin oli poissa ja varapuheenjohtaja Ville Skinnari, joka häntä tuurasi, ei oikein saanut sitten muiden puheenjohtajien kanssa keskustelua käyntiin. Skinnari Norsilla ei tällä kertaa tavattu. Hesari puolestaan julkaisi uuden gallupin, jossa ei ollut suuriakaan muutoksia, ja siihen saamme nyt sitten totutella ja tottua, että Hesari kysyy eduskuntavaalikannatusta ja Yle kuntavaalikannatusta, joten näitä kyselyitä on aika turha verrata keskenään. Kannattaa verrata siis Hesarin tämän päivän lukuja Hesarin edellisiin lukuihin, joissa ei siis paljon muutoksia ollut. Koronalukujen lasku näyttää ainakin hetkeksi pysähtyneen, ja se on kyllä todettava, että ainakin lehtikuvista päätellen kansanvalistuksessa on mennyt jotakin pieleen, sillä näyttäisi siltä, että puistoissa ja suihkulähteissä juhlivat nyt lähinnä ne, joita ei ole rokotettu, sekä Rauman Lukon kannattajat, joista moni tietysti kuuluu kumpaiseenkin porukkaan. Että joku tässä menee nyt pieleen, koska siellähän pitäisi bilettämässä olla niiden, jotka ovat jo piikin saaneet, eikä niiden, jotka vielä sitä odottavat, että tätä kehitystä tarkastellen voidaan ehkä hiukan olla huolissaan ja toivoa ainakin, että Suomi ei voita kaikkia tulossa olevia kisoja, siis jääkiekon maailmanmestaruutta, euroviisuja ja jalkapallon Euroopan mestaruutta, että ainakin pari voitaisiin ehkä näistä jättää väliin. Mutta oleellista on tietysti se, että pysykää turvassa.